mä luulen, että nyt voitaisiin kyllä. Nyt kello on sen verran ja viimeisetkin sieltä toivottavasti saliin ehtivät. Täällä edessä on vielä huomattavasti tilaa. Tänne vaan eteenpäin. Oikein hyvää ja ihanaa iltapäivää. Hyvä yleisö. Te olette tulleet kuuntelemaan keskustelua työelämän ihmisoikeuksista. Voiko tärkeämpää, mutta myös isompaa aihetta olla? Ja meillä keskustelemassa täällä on Tarja Halonen. Hän toimi Suomen tasavallan presidenttinä vuodesta 2000 vuoteen 2012. Ja vuodesta 1970 vuoteen 1979 SAK-juristina. Aivan. Ja presidenttikausiensa jälkeen Halonen on toiminut aktiivisesti kestävän kehityksen edistämiseksi niin kotimaassa kuin YK:ssa. Ja tässä vajaa kuukausi sitten presidentti Halonen nimitettiin YK:n pääsihteerin rauhanvälityksen korkean tason neuvoa antavan paneelin jäseneksi. Onneksi olkoon. Ja sitten meillä on täällä tunnettu Madventures maailmanmatkaaja Riku Rantala. Ja olet tunnettu myös siitä, että kun Suomeen alkoi tulla huomattavassa määrin tuossa 2015 turvapaikanhakijoita, niin lähdit käynnistämään tämmöistä Startup Refugees-verkostoa. Tervetuloa. Kiitos. Ja minä olen Krista Tauper, työskentelen Ylen uutis- ja ajankohtaistoiminnassa. Ja tähän alkuun sanon ja kerron, että olemme sopineet AY-liikkeen hengen mukaisesti sinun kaupoista. Että presidenttiä tästä sitten sinuttelen. Mua myös voi sinutella. Siitä oli tiukka vääntö muuten. Mä ajattelin, että Rikun teitittely olisi voinut olla vähän haastavaa, mutta ehkä sekin olisi mennyt. YK-jäsenmaat sopivat reilu 2 vuotta sitten New Yorkissa järjestetyssä huippukokouksessa kestävän kehityksen tavoitteista ja toimintaohjelmasta, jotka ohjaavat kestävän kehityksen ponnisteluja vuoteen 2030 asti. Yksi tavoitteista on edistää kaikkia koskevaa talouskasvua, täyttä ja tuottavaa työllisyyttä sekä säällisiä työpaikkoja. Tämä kuulostaa juhlavalta. Määritellään nyt heti tähän alkuun, että tiedetään, että mistä puhutaan. Että mitkä ovat sellaiset universaalit säälliset työntekijöiden oikeudet, jotka olisi ihan kaikkialla maailmassa toteutuvan? Tarja. Minä. Joo. Siinä jos ensinnäkin mä kertoisin hiukan siitä sanasta säällinen, mä sanoin tuolla takahuoneessa jo kerroin, että se on itse asiassa suomalainen tausta. Sillä mä olin nimittäin tuossa ILOn globalisaatiokomissiossa 2004 silloin presidenttinä ollessa. Ja sitten mietittiin, että mikä on semmoinen sana, kun ei voinut sanoa good life tai good job tai muuta, kun joissakin tapauksissa se olisi viitannut liikaa tämmöiseen miljonäärielämään, jossain tapauksessa liian tämmöiseen hengelliseen. Ja sitten kun mun äitini on tuolta Länsi-Suomesta, niin mulle tuli sinne sana mieleen, että säällinen. Tai sanoin, no ei se niin kauhean, mutta on se niin kuin säällinen homma. Ja sitten katsottiin se englanninkielinen nimitys, ja siitä tuli tämä decent work, joka tarkoittaa siis semmoista, joka on niin kuin voisi olla parempikin, mutta kyllä siinä kestää. Mutta ne ihmisoikeudet siellä tietysti on sitten sellainen, että se pitää olla sen työpaikan sellainen, että tämä asianomainen henkilö voi itse ansaita siis oman elantonsa siinä ja myöskin sitten perheen toimeentulon. Sitten siellä pitää olla myöskin sosiaaliturva kunnossa, siellä pitää olla työntekijöiden oikeudet kunnossa, siis se on oikeus neuvotella, mutta nämä kaikki muutkin, ihmisoikeuspuoli. Ja sitten se tarkoittaa tietysti suhdetta myöskin työnantajan kanssa niin, että siellä on myöskin tämä kollektiivinen sopimusoikeus, eli dialogi toimii, keskustelu toimii myöskin sen toisen puolen kanssa. Mä sanoisin, että siinä on kääntää myöskin osittain työnantajan oikeuksista kyse, että työnantajan pitää tietysti näin kohdella, mutta hänellä on myös oikeus edellyttää, että se porukka toisella puolella toimii toki kollektiivisen oikeuksiensa puitteissa, mutta kunnioittain sitä työelämän säännöksiä. Että toimeentulo, olosuhteet ja nykyään ihmiset toivoo, että sillä myös jollain tavalla olisi sellainen yhteisesti hyväksyttävä
tavoite, mutta se on vaikeampi, jos ihmiset on esimerkiksi töissä asiateollisuudessa tai muussa, niin ei niin nyt voi sitä koko vastuuta niskaan pistää. Joo, tuo on hyvä sana, tuo säällinen. Mä rupesin miettimään sitä määrittelemisen vaikeutta. Joskus joku viisas sanoi, että on niin hankala määritellä erotiikan ja pornon rajaa, mutta kyllä sen pornon tunnistaa. Et ehkä tässä säällisyydessäkin on jotain sitä samaa. Ja yksi, mikä tässä on merkittävä ero, on se, että tietysti täällä Suomessa on pitkä historia, kiitos hyvän kollektivistisen toiminnan, niin täällä on aika vaikea edes kuvitella usein niitä olosuhteita, missä muualla maailmassa työskennellään ja minkälaiset ne oikeudet on. Mutta se ei kuitenkaan tarkoita sitä, etteikö hyvin paljon olisi myös sellaisia töitä, missä on säälliset olosuhteet, vaikka kehittyvismaissa. Oli hyvä, kun toit Tarja esille tämän. Ai että, kun tämä tuntuu vähän vaikealta, mutta tämä sinutteleminen. Itse asiassa presidentti Halonen oli meillä vieraana Doc Ventures-ohjelmassa kerran, ja Tunnan kanssa sitten sovittiin, että nyt teititellään, että pidetään tosi hyvin huolta siitä. Ja Tunna pääsi joku alkuvartin, kun mä olin pitänyt monologia Tarjan kanssa, niin Tunna pääsi sanomaan ensimmäisen kysymyksen. Ensimmäinen kysymys oli, mitä sä ajattelet tästä? Mutta niin, kun otit esille tämän yrittäjienkin oikeuden, joo, niin se on oikeasti tosi tärkeää, että me ollaan huomattu tässä Startup Refugees-verkostossa täällä, että se on myös, että se ei ole suinkaan niin mitenkään lähtökohtaisesti, että työnantajat koittaa vedättää näitä turvapaikanhakijoita, vaan siinä on kyllä kysymys, että tietoa vaan ei ole tarpeeksi kummallakaan puolella välttämättä tietyistä asioista, ja sitä tietoa ihan vilpittömästi halutaan lisätä. Ja joskushan on varmaan vaikea nähdä lähelle, mutta paljon vielä vaikeampaa on nähdä sinne kauas. Ja niin kuin sanoit, että kuvitella ne olot, että jos täällä on asioissa puutteita, niin kuvitella ne puutteet, joita siellä voi olla. Me pysytään vielä tässä globaalilla tasolla, että mikä näiden säällisten oikeuksien toteutumista estää? Se onkin hyvä kysymys, nimittäin. Mä olisin tietysti voinut helpolla vastata, että pakkotyö on kielletty, mutta täällä on niin paljon AY-porukkaa, että osaatte nämä kansainvälisen työjärjestön nämä niin kuin perustavat, ei pakkotyötä ja ei saa olla syrjintää ja te lapsityövoiman kielto ja kaikki nämä tämmöiset. Muuten katsokaapa joskus Suomen ammattiyhdistysliikkeen historia, niin nämä ensimmäiset kielot meilläkin oli lasten pitäminen yötyössä ja sitten tämä kaivostyön kieltäminen lapsilta ja kaikki tällaiset. Mutta niin, en mä tiedä oikein. Vastaa se ensin. Mä vastaan ensin semmoisen, mitä mä oon huomannut aika monissa noissa maissa, missä mä oon kiertänyt, niin on nähnyt sen, minkä takia mua aina huvittaa, kun täällä usein Suomessa ajatellaan, että meidän kaikkien ongelmien taustalla on ammattiyhdistystoiminta. Että se on se AY-liike, minkä takia meillä on nämä, tai tämä korporativisminen päätöksenteko. Että se on se meidän ongelmien pahan alku ja juuri. Mutta sitten on mutta mielenkiintoista nähdä, miten aika monissa paikoissa nimenomaan se, että sitä ei ole sitä ammattiyhdistystoimintaa. Se on ongelma. Se on kielletty, se on murskattu, se on pelolla, terrorilla, väkivallalla tai lainsäädännöllä muuten vaan estetty, niin kyllähän se siitä lähtee se puutos. Jos sen sanoisi tuon pappapaasion sanoilla, että hän aikoinaan piti sen kuuluisan telakkapuheen, että hän sanoi niin, että demokraattisen yhteiskunnan oikeudet ja velvollisuudet pitää ulottua myös työpaikkojen sisälle. Ja se on minusta edelleen niin kuin hyvä määritelmä, että se ei ole niin kuin suljettu saareke, vaan niin sen pitää olla niin kuin osa sitä yhteiskuntaa. No tästä tulee tietysti se, että jos se yhteiskuntakaan ei ole demokraattinen, jos sieltä puuttuu ihmisoikeudet, kansanvaltainen hallintotapa, oikeusvaltio, niin se työpaikan on vaikea olla sitten niin kuin tässä mielessä säällinen. Suomalaiset yrittäjät, jotka ovat sitten sijoittaneet ulkomaille, Aasiaan, Afrikkaan, joskus tuohon aika lähellekin, niin ne on törmänneet siihen ongelmaan, että jos muu yhteiskunta ei ole tällainen meidän tuntemamme pohjoismaalainen yhteiskunta, niin pidäpä siinä sitten sitä työpaikkaa säällisessä kunnossa. Et siinä on niinku toisenlaiset säännöt, millä tavalla sit pitää niinku avustaa niitä yhteisöjä, olla mukana. Et muistan erään suomalaisen yrittäjän, joka huokasi mulle, että kyllä me tultiin takaisin, että paljon helpompaa kuin maksaa verot ja hyvä hallinto. Siis niinku se ajatus siitä, että kun on tämä työnjako, että jotkut muutkin hoitaa ja sitten mä hoidan tämän yrittämisen ja kunnioitan näitä sääntöjä täällä työpaikalla.
Et sen vuoksi tämä kansainvälinen puoli ja se solidaarisuus, mikä meillä siinä on, niin se on tietysti kauhean tärkeää. No pamilaiset kohta niin kuin röyhistää rintaansa ja kertoo, että heillä on nyt jo toista kertaa sellainen puheenjohtaja, joka myöskin on tämän kansainvälisen kansainvälisen ammattiliiton ainoita harvoja globaaleja ammattiliittoja, niin puheenjohtaja, että liekää vaan terveisiä puheenjohtajalle. Että hienosti menee jo toinen kerta, remaloini, mitä eka ja nyt Anja on tämä toinen. Okay. Minkälaisen ongelman se tekee, että tämmöiset julistukset, vaikka määritelmästä oltaisikin samaa mieltä, että ne ei ole pakottavia. Ne on julistuksia ja sitten toivotaan ja hitaasti niitä kohden työskennellen toivotaan niiden toteutumista, mutta silloin kun ollaan oikein niissä karuissa oloissa, missä ne pahimmat ihmisoikeusloukkaukset tapahtuu, niin mikä ongelma se on, että nämä ei ole sitovia? No tietysti jo kuka uskoo rangaistukseen, ja mä oon tietysti entinen juristi, niin mähän tietysti luotan tähän, että pitää olla niin kuin tiukka komento. Mutta itse asiassa noi oli jo vuosituhat tavoitteet, jotka tehtiin vuonna 2000, jotka pantiin täytäntöön sitten 2015 mennessä, ja joka suurelta osalta onnistui, niin sekin oli vain poliittisesti sitova. Ja siinä tietysti on keskinäinen kunnioitus tai keskinäinen häpeä, jotka on nämä keinot sitten, mitä käytetään, että kehtaatkin taas saa sua hävetä, tämmöinen suomalainen kasvatustapa. Ja sitten on tietysti se, että arvostetaan, että katsoppa mitä ne on saaneet aikaiseksi. Mutta se usein vaatii myös sit, niin kun pohjakseen tai tuekseen tai rungokseen myöskin niin sitten näitä juridisia sopimuksia. Ja itse asiassa koko YK-kenttä on täynnä jo juridisesti sitovia sopimuksia, ja niitä voi sitten tulkita myöskin tämän säällisen työn puitteissa. Koko kansainvälisen työjärjestön ILOn toiminta, EU:n toiminta, kansallinen päätöksenteko, kansallinen lainsäädäntö, se on semmoinen verkottuminen, taikka niin kuin metsä, jossa on puut ja aluskasvillisuus. Et sillä tavalla se on tietysti vähän monimutkaisempi. Mutta jos sitten sanoo vain yhden esimerkin, kestävän kehityksen tavoitteisiin kuuluu suoraan myöskin juridisesti sitovia sopimuksia, kuten esimerkiksi ilmastosopimus, josta nyt näyttää, että erään suuren valtion presidentti ei nyt ihan kauheasti tykkää, mutta ne nyt on sitten kuitenkin, no niistä on vaikeammin irtautumismahdollisuus, mutta tämmöiset poliittisetkin päätöksenteot, niin kyllä nämä on toiminut. Meillä oli alkujaan ensin ihmisoikeusjulistus ja sitten vasta tuli sopimus. Yleensä julistukset ja nämä poliittisesti sitovat on laajempia ja ne on niin kuin joustavampia sillä tavalla myöskin, että niitä voi helpommin tulkita myöskin laajentavasti, ei pelkästään sopimustavasti. Mutta koko 2000-luvulla ei ole saatu oikein muita kunnollisia isoja sitovia sopimuksia kuin tämä. Miten se sormi saadaan sitten laitettua sinne pulssille, että missä mennään, että miten mitataan sitä kehitystä? No tässä kestävässä kehityksessä on kaksikin pulssia, tai oikeastaan kolme. Ensinnäkin, niin, kun se koskee kaikkia, sekä pohjoiseen, siis niin kuin pallonpuoliskoon näitä niin sanottuja teollisuusmaita, että sitten näitä kehittyviä maita. Ja minulla oli tuossa edellisessä paikassa, kun mä olin Vantaan opettajille puhumassa tänä aamuna, niin minulla oli niitä, olisi ollut vähän videoitakin tai slaideja, mutta sanotaan niin, että ne kaikki 17 tavoitetta tai goalia, tavoitetta, mitä meillä on tässä kestävässä kehityksessä, niin ne kaikki on sinne kokonaisuus. Ja niistä sitten yksi on tämä kestävä kehitys, eli tämä säällinen, kestävässä kehityksessä on tämä säällinen työ. Ja sen takia niin täytyy koko ajan katsoa vähän näin ristiin. Vähän niin kuin terveydentilaa, ettei se riitä vaan, että juoksee maratonia. Mutta sitten siinä on niin kuin YK:lla on joka vuotinen tänne tsekkaus, Suomi ilmoittautui vapaaehtoiseksi heti ensimmäisenä vuonna ja meillä on tuossa ainakin yksi, jos ei kaksi tämmöistä tarkistusta, jolloin sitten YK:n ihmiset tulee katsomaan ja keskustelemaan, että miten on menty sen kansallisen sitoumuksen mukaan, koska jokainen maa saa itse valita sen, minkä katsoo tärkeäksi. Mutta siinä on semmoinen jännä sidonta, että me ensin katsotaan, mitä meidän pitäisi tehdä ja sitten tulee toiset ja sanoo, että onko te valinnut oikein ja oletteko te toteuttanut sen, mitä te olette luvanneet tehdä. Mutta sitten meillä on tämä globaali maailmanlaajuinen tsekkaus, joka tehdään siis YK:ssa joka vuosi ja joka neljäs vuosi muistaakseni, oliko se kolmas vuosi, niin on sitten se ECOSOCissa, joka on tämä sosiaalipuolen komitea, niin siellä on semmoinen niinku huipputason kokous, jossa katsotaan sitten kanssa erikseen.
Mutta tämän lisäksi, miten sitä seurataan, niin meillä on lukuisa joukko ammattiyhdistysliikkeen mukana, meillä on WWF, Luontoliitto ja kaikki muita, jotka sitten tsekkaa sit vielä omalta sektorilta. Tämä on kuluttajaliitto, joka oli tuolla myös mukavasti esillä, että miten heidän mielestään jokin sektori tai yleisesti ottaa menee. Et tässä on kyllä moninkertainen systeemi. Sitten me tehtiin sellaiset mittatikut, indikaattorit, mä oon uusinkin porukas mukana, ja sitten me koitetaan niille mitata, että tätä merkitsee, että jos on niin kuin kysymys vaikkapa sukupuolten tasa-arvosta, niin nämä asiat on tärkeitä. Me koitettiin löytää sellaiset indikaattorit, jotka sopivalla tavalla ohjaisivat maiden käyttäytymistä, mutta ei sillä tavalla, että jos tiedetään, että koulussa pitää heittää palloa ja hypätä pituutta ja juosta 60 metriä, että sitten mitä muuta ei tarvitse treenata ja sitten saa hyvän urheilunumeron, vaan että se olisi niin kuin kokonaisvaltaisempi. Kun me sitten onnistutaan, niin mä luulen, että vuosien mittaan nähdään ja sitten voidaan joutua korjaamaan, jos ne ei tunnu hyvältä. Mutta kuulostaa kuitenkin siltä, että struktuuria on, on, ja julistuksia on tarkistuksia, joo, on jonkun verran sitovuuttakin. Onko ne haasteet vaan sitten niin valtavat, että ei, tämä on loputon tuo työ? Ja sitä lainattaisi vanhaa kunnon Kiinan johtajaa Maoa ja sanoisi, että pitkäkin marssi alkaa yhdellä askeleella. Eli tämä on kyllä todella haastava, vaativa homma, mutta on se tavoitekin, että me säilytetään tämä planeetta edes siinä kunnossa, kun aikoinaan itse saatiin, niin tuleville polville. Eli siinä mielessä se tavoite on kova, mutta vähän niin kuin se uhkakin siellä leijuu, että jos me ei onnistuta, niin ei se jää tämmöiseksi, vaan se menee taaksepäin. Että aina pitää sanoa, että niin kuin demokratia, niin tämä kestävä kehitys, niin se ei ole mikään stillfoto, se ei ole valokuva. Valokuva kuvaa hetken. Tämä on prosessi. Ja jos me annetaan myöden, niin se menee taaksepäin. Eikä suinkaan niin, että me voitaisiin nyt tähän, no ihan hyvä homma, pidetään tämä tämmöisenä. Vaan sitä pitää koko ajan polkea eteenpäin. Mä en tykkää vertauksista polkupyörästä, koska eihän kukaan tykkää asua polkupyörän päällä. Mutta sanotaan kuitenkin, että se on prosessi. Et sen takia koko ajan tarvitaan uusia ideoita. Ja sitten kun mä lopetan tämän sangramisen, niin toi Riku pääsee varmaan kohta vastaan. Mutta tässä on siis musta tosi, tosi hieno, tosi hieno tää myös tämä muistutus siitä, mistä Suomessa on lähdetty liikkeelle vaikka 20-luvulla. Et sen näkee noissa kehittyvissä maissa, että monissa asioissa tullaan se muutama vuosikymmen tai useampikin perässä. Ja monet asiat on kuitenkin myös pystyneet kehittymään. Toki tietysti täällä meillä tämä kehitys on ollut ihan valtavaa 100 vuoden aikana, aivan käsittämätöntä. Siellä on ollut monia meistä ihan riippumattomia tekijöitä. Ei voida kaikesta niin kuin kiittää omaa erinomaisuuttamme, mutta kuitenkin hienosti niin on hyvä, mennyt. On ollut hyvä niin kuin tilanne. Tai hyvä usein, tilanne. Niin. Usein, ei aina usein. Niin, usein kuitenkin. Ja sitten tässä mitä näihin säännöksiin, sopimuksiin tulee, niin yksi mitä kans pitäisi kehittää on tämmöiset sertifikaatit. Et kyllä mä uskon, että siinäkin esimerkiksi tässä turismissa, mihin itse tunnen hyvin, niin kyllä mä tiedän jo, että ihan selkeästi vaikuttaa esimerkiksi tämmöiset ympäristösertifikaatit joillain hotelleilla tai miten siellä hoidetaan vaikka ympäristöasiat tai eläinten kanssa toimiminen tai muu, niin kyllä nekin vie asiaa eteenpäin, vaikka ne tietysti vapaaehtoisuuteen perustuukin. Joo, ja sitten aika moni on pistänyt sen jälkeen pyörinä naulaan, kun siellä hotellin omistaja kertoo, että olemme mukana vihreiden hotellien ketjussa ja ajateltiin, että ei teille tarvitse joka päivä vaihtaa pyyhelinnaa. Niin, että kyllä tämmöinen niin, työolojen sertifikaattikin on ihan yksinkertainen, joo, asia, millä pystyy, että esimerkiksi mieluummin, joo, valitsen sellaisen hotellin, jossa työntekijöitä kohdellaan hyvin jollain ja mitatusti asiallisesti. Ja jossa niin kuin ei kuuleta. Säällisesti. Ja säällisesti. Niin. Sillä on just niin kuin. Että tässä on niin kuin, tässä siteerattiin jo Maoa, niin mä voisin siteerata. Mä tuossa juttelin äskettäin yhden vanhan huumepoliisin kanssa, joka oli Jari Aarnio alaisena työskennellyt. Meillä on seuraava jakso liittyy siihen teemaan, niin mä kysyin, että mistä tämä sun mielestä johtuu, niin sanoin, että mä voisin aloittaa siteeraamalla Leniniä. Vapaus hyvä, valvonta parempi. Se oli muuten Stalin, hyvä, että se ei tiennyt. Oliko se Stalin? Oli, mutta ai, hyvä homma silti. Mutta sen lisäksi, että kansainvälinen taso hoitaa monia asioita, niin kuin jo viittasittekin siihen, niin kuluttajalla on valtava valta. Ja kerro, Riku, mitä sä keskustelit video, onko hän dokumentaristi vai kuvaaja Oppenheimerin kanssa? Joo, Joshua Oppenheimer, loistava dokumentaristi, mun ikäinen amerikkalainen, joka halusi tehdä dokkaria AY-liikkeestä Indonesiassa, mutta päätyikin tekemään dokkaria kansanmurhasta.
kansanmurhan uhreista hän ei sitä tehnyt, vaan hän teki sen kansanmurhaajista, jotka edelleen on siellä yhteiskunnassa hyvässä asemassa, kunnioitetussa asemassa ja jopa pröystäilevät tällä. Vuonna 60-luvun puolivälissä jopa 1 000 000 ihmistä murhattiin, kommunisteiksi heitä sanottiin, mutta käytännössä kyse oli AY-liikkeen murskaamisesta. Ja tämä dokumentti oli todella vaikuttava ja toi myös paljon esille tätä puolta siitä, minkälainen on yhteiskunta, jossa ei ole AY-liikettä ollenkaan. Katsotaan tähän väliin pieni pätkä siitä haastattelusta. People will often ask me, Josh, when you were shooting this, didn't you want to go home? Didn't you want to leave? Wasn't it too much? Wasn't it awful and you wanted to go home? And you have to remember that this is not some distant reality, a far-off country that has a terrible political situation. This is part of our reality. The clothes that I'm wearing, the clothes that you're wearing, the cameras with which we're filming this show, all of it is haunted by the suffering of the people who make them. And everything that we buy, virtually everything that we buy, is produced in sweatshops. And sweatshops are always located in countries where there's been mass killing, where the killers or other political terror, where the perpetrators have won and remain in power and use their victory to keep the workers who make things for us so afraid that they never can organize unions, so that the human cost of everything we buy is not included in the price tag. So we, in fact, depend on men like Anwar and his friends for our everyday living. This is not a distant part of our world. This is the underbelly of our everyday life. Ihmisten kärsimyksen ajatteluhan on aika kestämätön kokemus, jos sitä koko ajan kantaa sydämessään, mutta jonkinlainen omatuntohan meillä täytyy olla, jos ajatellaan, että asiat muuttuisivat paremmiksi. Niin minkälaisiin asioihin kuluttajien pitäisi kiinnittää huomiota? Se on oikeastaan nyt, lähden ihan semmoisesta minimistä, niin yritysten pitäisi ainakin, niin kuin tuo Jarkko Eloranta tuossa sanoi vuosi sitten suunnilleen, tai niin kuin viime vuoden kesäkuussa, niin hän sanoi, että niiden pitäisi olla avoimia. Siis pitäisi ainakin sitten kertoa se, mitä ne tietää. Minä olen ollut mukana joissakin näissä tämmöisissä kestävän kehityksen yrityspuolenkin jutuissa, ja sitten ne sanoi jossain vaiheessa, että me ei voida tietää tätä. Että se ei ole niin kuin meidän niin kuin, teeskentelyämme tai meidän niin kuin ajatusta, mutta me ei voida tietää, että millä tavalla jotkut metallit esimerkiksi, että mistä ne tulee. Et koska ne kansainväliset kartelit, joissa niin kuin käydään kauppaa näissä, tai nämä pörssit, ne sekoittaa niitä metalleja. Et sun on vaikea enää tietää, että mikä tuli Kongosta miltäkin ajalta tai jotain muuta tämmöisiä. Niin jos että ihmiset tietää, että siitä tuotantoketjusta mä voin tietää näin paljon, ja kestääkö se päivävalon. Ja sitten kun se ei voi tietää, niin sitten kysytään, että miksi en mä voi tietää. Mitä te teette, miten pitää tehdä, jotta me voitaisiin se tietää. No kuluttaja tietenkään ei voi myöskään, aina kun se menee maitokauppaan, niin muistaa katsoa joka kohdalla, että oliko tässä kohdeltu lehmiä hyvin ja oliko täällä nyt sitten niin kuin tämä palmuöljy oikeanlaista ja muuta. Se on niin kuin tietysti meille työlämpää, mutta sen takia nämä sertifikaatit, mistä Riku puhui, niin ne on jo aika paljon parempia, että onko siellä näkyvissä sammakko tai onko siellä näkyvissä fair trade tai joku muu, niin sitten niin tietää, että joku muu on jo sen tsekannut ja se on ok. Se on minusta niin erittäin tärkeää. Mutta sitten semmoinen, mitä ainakin nuorisolle joutuu aina selostamaan, on se, että vaikka meillä on kierrätystalous lähtenyt hyvin käyntiin, että me voidaan viedä epäonnistuneet ostokset kirpparille ja me voidaan niin myydä niitä netissä ja me voidaan tehdä sitä ja tätä, niin se ei puhdista meitä kokonaan. Se, joka tekee sen ensimmäisen ostoksen, ottaa vastuun myöskin siitä, että kuluttaako sen ylitarpeensa. Ja tässä mielessä niin tämä voi olla niin kuin eri asioissa hyvin erilainen. Taikka esimerkiksi, jos joku teistä on ravintolassa töissä, niin kertomus siitä, että millä tavalla voi sen ruoan tarjoilua säännellä niin, että jää mahdollisimman vähän ylijäämiä, jämiä, leftovereita, että se niin kuin voidaan järjestää. Totta kai me voidaan tehdä niin kuin sellainen, että mitä jää illalla ylitte, niin voidaan myydä puoleen hintaan joillekin tutuille niin kuin yhdistyksille tai ostajapiireille tai muuta sellaista. Mutta se koko ajatus pitää olla siinä, että mä en syö enkä käytä enempää kuin mitä me oikeasti tarvitsen. Et se on mun mielestä sellainen kuluttajan
ykkössääntö. Sitten se, että kuinka paljon kukin syö niin kasviksia tai lihaa ja punaista lihaa, ja siitä voisi tietää pääsäännöt ja säännöstellä oman terveytensä ja ekologian kannalta. Mutta se on niin kuin sit sellainen niin kuin vähän pidemmälle menevä ajatus jo. Ja sitten huomaa sen, että lähellä tuotettu todennäköisesti on todennäköisesti ekologisesti kestävämpää ja tehty hyvissä olosuhteissa. Onhan tästä monta hyvää vitsiä nyt siitä, että kyllä mä viitin ostaa länsisuomalaista possua, kun mä en tykkää niitä aksentista. Mutta se on niin kuin kaikesta me voidaan laskea leikkiin. Mutta kyllä se niin kuin, totta kai niin se on yrityksiä eri tahoilla löytää niitä tapoja kertoa, että millä tavalla me nähdään sen tuotantoprosessin lävitse ja voidaan tehdä halutessamme hyviä päätöksiä. Mutta sitten siinä on se ongelma, että sitten siinä tulee kysymykseen myös se hinta, joka saattaa usein olla halvempi. Joo, tämä on. Ja sen takia mä palaan tähän, mikä on säällinen työpaikka. Sen pitäisi sen työpaikan antaa semmoinen tuo, joka sen maan olosuhteet huomioon ottaen antaa tämmöisen säällisen toimeentulon. Ja nyt mä lunttaan ihan teidän nähden. Mä otin ylös sen, että miten maailmassa noin 1 miljardi, siis 1 000 miljoonaa, työssä käyvää ihmistä jää 3,1 dollarin päiväansion alle. Se on se köyhyysraja kansainvälisesti. Ja 327 miljoonaa, siis tämä viime vuoden tilasto, jää 1,9 dollarin eli äärimmäisen köyhyyden rajan alapuolelle. Ja nämä köyhyysluvut vaativat, että jos haluttaisiin niin kuin saada tätä tilanne muuttumaan, niin vuosittain pitäisi tulla 470 miljoonaa uutta säällistä työpaikkaa. Ja sitten kun katsotaan miesten ja naisten välinen kuilu, niin 200 miljoonaa uutta työpaikkaa, jotta sukupuolten välistä tulokuilua saataisiin kavennettua. Ja meitä on nyt semmoinen vajaa 8 miljardia maailmassa, ja sitten on puolet on tällä hetkellä lapsia ja nuoria, vähän yli puolet. Et siinä mielessä niin se on melkoinen haaste, mutta toisaalta kestävä kehitys antaa mahdollisuuksia koko ajan uudenlaiseen tuotantoon ja uudenlaisiin niin kuin, työpaikkoihin. Tämä on just näin. Tässä on tosi monta hyvää keinoa. Se on hyvä pitää koko ajan kuitenkin semmoisena just sen johtotähtenä, että se on tietynlaista äänestämistä. Ne on äänestyslippuja, ne lompakon setelit, joo, mitä käytetään, ne vaikuttaa. Me ollaan nähty vaikka kuinka monta keissiä, jossa kuluttaja-aktivismi on itse asiassa johtanut siihen, että on paljastunut joku väärinkäytös, sitä on ruvettu selvittämään. Meillä oli tämä appelsiinimehu Taimaassa asia esimerkiksi, mikä johti siihen, että alettiin oikeasti aukaisemaan ja jouduttiin muuttamaan toimintaa. Mä juttelin tässä ennen tilaisuuden alkua, todettiin molemmat tässä, että olemme kumpikin entisiä liikeliittolaisia. Mä aloitin Malmin Prismassa työt 14-vuotiaana. Siis huomioon entisiä liikeliittolaisia, nykyinen PAMin eläkeläinen. PAMin, tietenkin PAMin, joo. Ja siellä ikätoverini työskenteli kassalla ja hänestä tuli myöhemmin ison lääkefirman Suomen johtaja, kansainvälisen ison lääkefirman Suomen johtaja. Me kerran soitin sille ja kysyin, että mitä sä pärjäät siinä, että sehän on niin kuin tämä Big Pharma on niin kuin se kaikkein pahimpana pidetty osastoja maailmalla ja korruptiosta ja monenlaisista väärinkäytöksistä. Ja hän sanoi, että tämä ihan oikeasti on muuttumassa, että he esimerkiksi Kiinan markkinoille, kun vie lääkkeitä, niin on niinku ihan niitä myyjiä jyrkästi kieltänyt, että tässä ei nyt vaan enää saa toimia. Tämä alkaa tulee niin isoksi riskiksi, että kohta kun tässä narahdetaan, niin tässä tulee ihan kamala hintalappu. Niin kuin vaikka Volkkarille, kun ne huijasi niissä päästöissä. Joo. Tämä on niinku muututtavaa. Et sitten sanoit, että kiinalaiset siellä myyjät on se, että mitä? Tehän sidotte meidän kädet täydellisesti. Joo. Me emme saa enää yhtään kauppaa. Eikö saada yhtä tupakkakartonkia viedä? Ja niin kuin, joo, mutta ne muuttuu, kun niitä muutetaan. Mutta sitten vielä, että nyt mä oikein innostun, niin sitten puhun rikun päälle. Et kun ihmiset sanoo, että kun se ei ole niin kuin pelkästään se, että Kiinan kauppa tietysti on kauhean iso, mutta jos sulla on joku vaikka pienempi maa, ja sä teet siellä jonkun tämmöisen sikailun, niin se vaikuttaa kaikkialle muuallekin, koska mikään ei ole enää paikallista. Nykyään maailmassa mikään ei ole paikallista. Se liikkuu heti. Eihän me meillä. Joo, mutta se oli teidän firma, kun teki sen. Ja silloin se on niin kuin, silloin tämmöiset niin kuin yksittäiset yritykset voi toimia todella hyvässä tai pahassa. Juuri näin.
Ja lisähaaste kierteen tähän vielä aiheuttaa se, että nyt me voidaan ostaa jo palveluita eri puolelta maailmaa. Me voidaan tilata itse netistä tulkkauspalvelu tai kuvan käsittelyohjelmia. Tällä aamulla kuultiin tulevaisuuden skenaarioista, jotka on jo tätä päivää. Ja miten silloin tietää, miten se ihminen on tullut kohdelluksi sitä työtä tehdessään, koska se työ, joka sieltä tilataan, on usein hyvin halpa. Nämä on nämä tulevaisuusskenaariot kyllä todella mielenkiintoisia. Niissä täytyy muistaa samaan aikaan, että totta kai niissä on pelottavia piirteitä, mutta niissä on myös tosi paljon mahdollisuuksia. Vaikka nyt tuolla kehittyvissä puhutaan tästä globaalista tilanteesta, niin yksi, mitä Piilaaksossa useimmat isot firmat odottaa, että seuraavan 3 vuoden aikana 3 miljardia ihmistä lisää tulee internettiin. Siis 3 miljardia ihmistä saa mahdollisuuden hankkia semmoiset vehkeet kehittyvissä maissa, että he pääsevät internettiin. Että käytännössä melkein koko maailma, suurin piirtein Pohjois-Koreaa lukuun ottamatta, tulee olemaan netissä ihan muutaman vuoden päästä. Se on valtavan isoa. Ja niilläkin enemmän kuin mitä ne uskoo. Niin, niilläkin enemmän mitä ne uskoo. Ja se, että millä tavalla se vaikuttaa, kun ihmiset ensimmäistä kertaa ostaa jotain netistä, pääsee myymään, tarjoamaan jotain palvelua netissä. Tämä voi tehdä tosi isoja mullistuksia myös hyvässä. Ja sitä odotetaan, että siellä voi olla biljoonia dollareita lisää. Kysytään tähän väliin yleisöltä. Teillä pitäisi olla siellä vihreät ja punaiset laput, että saatteko riittävästi tietoa tuotteista, joita ostatte, että missä tuotanto-olosuhteissa niitä on tehty. Jos tietoa mielestänne on riittävästi, niin nostakaa vihreä lappu ylös. Jos ei ole riittävästi, niin punainen lappu ylös. 2 vihreätä lappua taitaa olla, eli ei ole selvästikään riittävää tietomäärää tehdä ostopäätöksiä. No jos haluaisitte ehdottomasti enemmän sitä tietoa, niin nostakaa sitten, jos haluatte, niin vihreä lappu, jos ette halua, niin punainen lappu. Joo, just näin. Sertifikaatti bisnekselle on selvästi vielä tilausta ja näiden olosuhteiden selvittämiselle. Tästähän puhutaan nimenomaan tästä tulevaisuudesta. Me ollaan paljon päästy näitä tulevaisuuden tutkijoita haastattelemaan, niin monet on tuoneet esille, että just tämä verkko mahdollistaa myös tietynlaisen avoimuuden ihan eri tavalla. Että ei, vaikkapa näistä päästöhuijauksista ei olisi jääty kiinni ja niille olisi ollut yhtä isoja seuraamuksia ilman tätä verkkoa ja tietyllä tavalla tätä sosiaalista mediaa myös. Ja tämän avulla me tullaan, että se väistämättä ajaa tätä järjestelmää kohti avoimuutta, isompaa avoimuutta. Tähän mä uskon. Siitä huolimatta, että meillä on toki edelleen valtavia kontrollijärjestelmiä. Mä muuten, Riku, niin se on varmaan luonnekysymys, mutta silloin kun tuli tämä autofirmojen fuskaus esiin, niin mä sanoin, että on siinä jotain hyvääkin. Ja sitten kaverit sanoivat, että mitä hyvää sä siinä? Mä sanoin, no ainakin sen, että autofirma tietää, että pitäisi tehdä kestävän kehityksen mukaisia tuotteita. Et se, missä ne huijas, niin on se tapa. Mm. Siis ne tarjosivat meille feikkiä, eikä niin kuin oikeita. Ja siinä mielessä musta tuntuu, että ne seuraa erilaiset yhtiöt, ne seuraa aika tarkkaan sitä, että mitä me kuluttajat halutaan ja miten se on mahdollista tehdä. Jotkuthan väittää, että sähköautoja kehitellään niin kovaa vauhtia siksi, että isoissa autofirmoissa ounastellaan jo sitä, että vähän niin kuin tupakkayhtiöt, niin he joutuu vielä maksamaan ison summan oikeudenkäynneissä siitä, mitä he ovat tehneet nyt ja tähän saakka. Ja muutamia autovalmistajiahan on nyt tullut ulos ja sanonut, että he eivät enää tietyn vuoden jälkeen uusissa tuotantomalleissa ei käytetä näitä perinteisiä bensaa ja dieseliä. Katsotaan sitten vähän tänne kotimaahan ja tilannetta täällä turvapaikanhakijoiden kautta. Kaikki muistaa, että 2015 Suomeen saapui yli 30 000 turvapaikanhakijaa ja jatkuvasti maailmassa sota, ympäristökatastrofit, vaino ja kuivuus ajavat ihmisiä liikkeelle. Monet on varmaan nähnyt uutiskuvia tällä hetkellä Afrikassa, jossa ei ole saatu sadetta pitkää aikaa ja ihmiset kuolee nälkään. Riku, kun näitä ihmisiä alkoi tänne tulla, niin sä et jäänyt toimettomaksi, vaan sä sait idean kollegasi kanssa. Ja katsotaan tähän väliin nyt intro siitä, että mikä on Startup Refugees. St-
Startup Refugees on verkosto, joka tukee turvapaikanhakijoita työllistymisessä ja yrittäjyydessä. Me halutaan valjastaa turvapaikanhakijoiden henkinen pääoma ja yhdistää se suomalaiseen yrittäjyyteen. Miksi? Koska ei ole mitään järkeä, vaan makuuttaa ihmisiä samalla, kun me tullaan tarvitsemaan uutta työvoimaa tulevaisuudessa ja etenkin uusia suomalaisia yrityksiä. Okei, minä olen Osman Abdi. Asunut Suomessa 25 vuotta. Mitä kuuluu? Mullakin oli joskus oli sama tilanne. Mulla on mahdollisuus nyt minun yritys työllistää ihmisiä. Ihan ensiksi me halutaan selvittää, millaisia tyyppejä näissä vastaanottokeskuksissa on ja mitä he ovat tehneet aiemmin. Startup Refugeesin ensimmäinen vaihe on menossa. Me ollaan tänään tullut tänne Siilijärven vastaanottokeskukseen. Meitä on 150 vapaaehtoista. Täällä on tullut vastaan lakimiehiä, lääkäreitä, opettajia, hirveästi osaamista, hirveästi potentiaalia. Näin voidaan saada tänne uusia innovaatioita, avata uusia vientimarkkinoita ja saada tänne ylipäänsä uutta tekemisen meininkiä. Tehdään vastaanottokeskuksista paikkoja, joissa asukkaat voivat innostua tulevaisuudesta. Oliko helppoa toteuttaa tämmöinen juttu? Ei, mutta yksinkertaista se lopulta sitten kuitenkin oli. Eli se, mitä just tässä ihmeteltiin, että tämän kahden vuoden toiminnan jälkeen, niin se alkuperäinen idea sitä ei ole tarvinnut muuttaa oikeastaan ollenkaan. Mikä sun driving force oli? Mikä oli se asia, mikä sua kosketti ja millä sä halusit tehdä muutoksen? Muuttuneessa tilanteessa tarve tehdä jotain eikä ollut ainut. Et se myös huomasin sen ympärillä. Toki monille tuli myös pelkoja ja tuli ahdistusta tästä ihmisten tulemisesta, mutta että itsellä on ollut vähän enemmän semmoinen tyyli näihin asioihin suhtautua, että ruvetaan ratkaisemaan niitä ongelmia, mitä mahdollisesti syntyy. Ja iso asia, mitä silloin ei ollut, kun eihän tietysti meidän hallinto voinut tommoseen olla, tai olisi voinut ehkä olla valmistautunut, mutta ei kuitenkaan ollut, niin oli se, että mitä tapahtuu sen kenties kahden vuoden aikana, kun ihminen makaa vastaanottokeskuksessa. Passivoituu. Se myös aiheuttaa monenlaisia henkisiä ongelmia, kun ei pääse tekemään mitään, enää ehkä mahdollisuuksia edessä, radikalisoitumiset, monet muut riskit on isompia, jos ei päästä heti kiinni jonkinlaiseen järkevään tekemiseen. Siksi me tehtiin tietyt asiat, mitkä puuttu ja puuttuu edelleen Suomesta. Selvitetään, mitä nämä ihmiset tekee, keitä ne on. Vapaaehtoiset käy kartoittamassa, mitä sä osaat, mikä sun työkokemus. Ei venata sinne TE-keskuksen ensimmäiseen haastatteluun kenties 2,5 vuoden päähän, vaan tehdään heti. Toinen on se, että ruvetaan järkkäämään välittömästi töitä niille, jotka on valmiit töihin menemään, jos niitä on, ja sitten perustetaan firmoja. Ja tähän verkostoon tuli saman tien, ihmiset ilmoittautuivat. Meillä meni ensimmäiset kuukaudet siihen, että me vaan käytiin läpi, että valtava määrä oli pieniä yrityksiä, isoja yrityksiä, 500 erilaista tahoa kansalaisjärjestöistä, valtava iso Supercellin kaltaisiin menestyslafkoihin, ja toisaalta siellä on vaikka yhden miehen parturiliike on mukana, että minä haluan auttaa, olen itse muuttanut tänne 20 vuotta sitten, tai tuo Abdi, joka tuossa näkyy, jolla on pieni rakennusliike. Että tämän tyyppisiä keissejä, ja homma etenee hyvin, nyt on 40 firmaa pantu pystyyn, niistä 5 on kyllä vasta Oy:nä, koska jos ei ole oleskelulupaa, niin ei ole järkevää laittaa sitä tietenkään sitä osakeyhtiötä pystyyn, mutta se on aika valtava määrä. Meillä on komeita storeja, tuolla on tällä hetkellä Fredalla remppaa tekee kampaamo, parturikampaamo, missä on yksi mies, yksi nainen osakkaina ja useampi töihin menossa. Flowfestareilla nuoret pojat myi 3600 ravintola-annosta siellä ja sai kasaan rahat perustaa itsellensä ruokarekan, Middle Feast-niminen porukka. Ja niillä on sitten taas yksi street gastro, suomalainen katuruuan tekijä, niin mentorina. Et siellä on ihan oikeita tällaisia. Nämä esimerkiksi tapas meidän järkkäämässä investoritapahtumassa, niin nämä varturikampaamo tapas suomalaisen tyyppi, joka oli silleen, että minä sijoitan tähän teidän yritykseen. Että näitä vaan tapahtuu, kun ihmiset kohtaa. Parisataa työpaikkaa. Et miettikää, millainen hintalappu jo pelkästään, kun nykyään kaikkea pitää perustella ei ihmisoikeuksia, vaan talouden kautta. Et miettikää, että millainen ero siinä on, että joku ihminen on sosiaaliturvan varassa tai että se maksaa veroja. Sitten kun vielä nuo työpaikat, monet mihin nämä ihmiset menee, ne menee niihin ihan oikeilla työehdoilla. Ne menee alalle, missä ei ole suomalaisia tekemässä töitä. Ja nämä tyypit on usein, ne ei ole käynyt mitään pidempää koulutusta.
vaan ne haluaa tehdä sitä työtä. Kai ne on tehnyt sitä vuosia, ne on oppinut sen työssä, ne haluaa sitä tehdä myös jatkossa. Monet suomalaiset ei ehkä viitti jäädä, vaan haluavat mennä eteenpäin elämässä vielä ikään kuin parempia asemia. Tässä on meillä tyyppejä, jotka tulee valmiina tässä esimerkiksi rakennusalalla ja ravintola-alalla on tällaisia henkilöitä. Suomalaisia ei vaan ole tekemään niitä töitä tällä hetkellä. Joo, sitten minun piti sanoa semmoinen, että mä otan tämmöisestä määrättömämmästä esimerkistä. Aikoinaan mä olen mukana kehitysyhteistyössä, jossa me nimenomaan järjestettiin naisille mikrolainoja. Niitä lainoja, joilla on ihan tosi minilainoja, että joku sai ostaa kännykän ja sitten saako jakaa näitä puheluja pienestä maksusta niin kylässä ja niin edelleen. Sitten kun me sitä mainostettiin Suomessa, niin sitten joku tuli ja sanoi, että kyllä muuten tämmöisiä mikrolainoja olisi käyttöä meillä Suomessakin. Mm. Sitten mä sanoin, että mitä se meinaa? Ne sanoi, että no ei, että useinkin naisyrittäjä haluaisi saada pienen lainan, se maksaa sen kyllä takaisin, mutta sen takuut ei ole ihan niin hyvät. Ja sitten alettiin katsoa, että Suomessa voidaan kehittää samanlaista palvelua ihan näille niin kuin umpisuomalaisille. Ja tässä mielessä niin esimerkiksi tämä, mitä nyt Rikuja ja muut tekee näiden maahanmuuttajien kanssa, niin se sieltä saattaa tulla ideoita, jotta voidaan käyttää kenelle tahansa. Silloin kun mä valmistuin juristiksi 60-luvun ihan 70-luvun taitteessa, niin silloin kyllä meillä silloinkin aikoinaan meidän publiikin, siis missä saatiin todistukset, niin priimus vielä seuraavan vuoden, kun tämä oli joulukuussa, niin seuraavan vuoden maaliskuussa niin myi viinaa Alkossa, kun se ei ollut saanut työpaikkaa. Mutta niin se kuitenkin tuli jonkinlaisella mahdollisuudella. Ja niin kuin Rikun kanssa puhuttiin, että kun me oltiin sen teini-ikäisiä, niin kyllä työpaikan sai kesäksi kuin halusi, mutta jota nyt ei taas saa helpolla. Ja näin oli, niin kuin voi sanoa, että nyt nämä nykypolven uudet juristit, monet niistä perustaa vähän vanhempien kanssa sen takia yrityksiä, että niitä ei ole niitä työpaikkoja, mihin ne menisivät, tai ne tekee neuvontatoimistoja. Samanlaista on niin kuin erilaisilla ammattialoilla, että jos aiot saada omalta alaltasi työpaikan, sun pitäisi oppia myös se yrittäminen. Tässä mielessä mä käsitän oikein hyvin, että suomalaisiin koulutukseen pitää lisätä myös yrittäjäosaamista, koska se on yksi asia tehdä se duuni ja toinen asia sitten osata pitää yritystä. Ja erilaisia yhteisöjä ja yrityksiä voidaan tässä yhteydessä niin kehittää aivan osuustoiminnasta lähtien. Mutta et se mun mielestäni niin se ajatus, että eri kulttuureissa on sit erilainen tapa nähdä se säällinen tai hyvä elämä. Et monella tänne Suomeen tulijalla on sellainen käsitys, että se varsinainen kestävä työ on sitä, että hän alkaa yrittäjäksi. Se, että hän on sitten niinku täysikäinen. Ja siinä tietysti meidän suomalaisilla voisi olla vähän lisää oppimista. Ei se ole meidän vika, että me oltiin melkein 700 vuotta Ruotsin osana ja 100 vuotta Venäjän osana, ja että me oltiin tämmöinen siirtomaan tyyppinen pohjois-eurooppalainen alue, josta otettiin raaka-aineita ja puunjalostuskehitystä myöden ja suurteollisuus. Ja meillä tämä pienyrittäjyys on niinku ollut aika pienimuotoista, koska me ei oltu semmoinen keskus, vaan me oltiin niinku tänne syrjäalue. Mutta kyllä me nyt sitten ollaan tämän sotavelkojen ja Nokia-kokemusten jälkeen kai nyt lopulta osaamassa tätä startuppia ja flassia ja muuta kaikkea sellaista, joka koetetaan saada uusia ihmisiä myöskin perustamaan omaa työpaikkansa. Mutta se, mikä mun mielestä sit on ammattiyhdistysliikkeen semmoinen suuri haaste, on sit se, että ne ihmiset tajuaa sitten ottaessaan sen ensimmäisen työntekijän, että nyt mä siirryn työnantajaksi. Ei niin kuin peloteltuna, vaan sillä tavalla, että me saataisiin semmoinen yhteys toimimaan, että näin sun pitää tehdä. Eikä se tietysti ole ensimmäinen pienyrittäjä, joka soittaa toisella nimellä ammattiliiton puolella kysyksiä, että miten päin nämä piti tehdä. Koska työnantajapuolellakaan tämä järjestäytyminen ei ole ihan ottanut huomioon sitä, että näitä on näin suuri skaala. Ja se voisi myöskin sanoa toiselle puolelle haasteena, että ymmärtäkää nyt se, ja samalla kun puhutte paikallisesta sopimisesta, niin ajatelkaa, että kun sillä on jo täystyö sillä kolmen työntekijän yrittäjällä, että se sen oman osaamisensa lisäksi osaa sen yrittämisen, että se on viimeinen asia, mitä se toivoo, on se, että sen pitää alkaa neuvottelemaan paikallisesti, vaan että se niin kuin mielellään tietyissä rajoissa niin ottaa sen muualta ja sanoo, että hei, että näin on sovittu ja näin me nyt sitten noudatetaan täällä. Et se on niinku toisissa asioissa, missä se pienen yrittäjän joustavuus voi tulla, on se sitten pikkujoulujuhlat tai kesälomien sijoittaminen tai mikä muu tahansa. Että se niinku tajuaminen, että me ei enää olla tämä Ruotsin ja Venäjän
välissä oleva metsä. Tämä meni suoraan sitten metsäteollisuudelle, olkaa hyvä. Niin, siinä on erilaisia osaamisia, ja se mun mielestä olisi se, mitä mä kauheasti toivon teiltä, että te osaisitte niin kuin löytää tämän yhteistyömahdollisuuden. Mehän ollaan aika hyvin luotettu, että Suomessa on toimivat instituutiot ja ne hoitaa, ja oletettiin, että ehkä tässäkin kohtaa, kun turvapaikanhakijoita huomattavasti väärin tuli, että instituutiot hoitaa tämän, mutta ilmeisesti me tarvitaan tämmöisiä kirittäjiä rinnalle, että ihmisten aktiivisuutta ja tavallaan, niin kuin, että se ei ole minulta pois, vaan että se on tavallaan laajennettavissa sitten koskien muitakin. Ja se on ihan suomalaisellekin uusyrittäjälle, niin se on ihan sama hommeli. Niin tämä on ehdottomasti näin, nimenomaan. Miksi tätä ruvettiin tekemään, oli tietysti se, että suomalaisille nämä tämän tyyppiset palvelut on olemassa. Et ei me haluta jättää tietysti, niin kuin, meiltä on monesti joku kriittinen kysymys, no mistä ette suomalaisia auta? Et kyllä täällä on meitäkin, joilla menee huonosti, ja niin se tietysti ikävä kyllä on, mutta me ajatellaan asiaa ehkä niin, tässä joku aika sitten, kun oli iso kampanja nuorten syrjäytymisen ehkäisemiseksi, niin sanottiin, että se yksi hintalappu, taas mä puhun rahan kautta, mutta taas yksi hintalappu inhimillisen kärsimyksen lisäksi on 1,2 miljoonaa per syrjäytynyt nuori. Ja ajatelkaa vielä, minkälaiset takamatkat tulee sitten se nuori, joka sattuu makaa siellä vastaanottokeskuksessa, eikä saa mitään, niin se on aika paljon iso. Ja sitten kuitenkin se, joka on tullut tänne, niin sen on täytynyt olla yhteiskunnassaan erityisen aktiivinen, ja siitä se niin kuin on ollut yksi tekijä, mikä on saanut hänet liikkeelle. Joko niin, että hänellä on tullut sen takia vaikeuksia omassa maassa, tai se, että hän on ottanut sen riskin, että hän on lähtenyt liikkeelle. Tämä on ihan totta. Koska niin, että se, niin kuin se porukka on muita kuin peräkammarin mamman poikia. Että kyllä ne osaa levittää voi leivälle, jos ne sitä tarvitsee. Et tässä mielessä niin mä aina kannustan suomalaisia nuoria, kun meidän tytöt pärjää koulussa ja muuta. Paremmin kuin pojat, mä sanoin, että ei ne nyt se fiksumpi varmaan ole, mutta meidän äitien pitää lopettaa sanomasta, että pojat on poikia. Me jatket pitää jatkaa sanomaan, mutta sä opiskelet yhtä kovin kuin sisäkin sitten tulevassa maailmassa, sä et saa mitään erityisetua siitä, että sä oot poika. Ja. Tästä yrittäjyysasenteesta oli minusta hieno tämä historiallinen tausta, minkä Tarja toit esiin siinä. Ja ehkä se vaikuttaa siihen, että esimerkiksi Vantaalla äskettäin, kun käytiin läpi uusyrityskeskuksen kautta, että montaks yritystä suomalaiset maahanmuuttajat, niin yli 30% uusista yrityksistä maahanmuuttajien perustamiin. Se kertoo aika paljon siitä asenteesta, mitä siellä halutaan tehdä. Ja Vantaan kaupungista. Että jos olette vantaalaisia osa, niin ihan hyvä jatkatkaan samalla tavalla. Mutta se, mikä siinä on myös kiinnostavaa, on se, että usein se into on aika kova, ja välttämättä sitten, että sitten saattaa tulla just näitä ongelmia, että jossain kohdassa vedetään mutkia suoriksi. Nyt Helsinki on taas Helsingin hyväksi, on sanottava se, että ne otti yhteyttä meihin ja pyysi sitten verkostolta apua tällaiseen asiaan, että päästäisiin löytämään ne yrittäjät, jotka jo tuolla tekee asioita. Ja meillä on nyt arabiankieliset oikeat business coachit, jotka hyökkää sinne, että hei, teillä on tämä firma jo pystyssä, mennään nyt, katsotaan nyt ihan oikeasti, että menikö nämä kaikki nämä ravintola-alan normit, mitä pitää olla, tai työpaikan normit ihan oikein. Ja sitten sanotte lopuksi, että jalla. Niin. Toivottavasti ei. Se on nopeasti menee tekemään. No niin, se on myös Ripulin lempinimi. On, mutta onhan meillä tähän suomalaisiakin vastineita tähän samaan, että missä on nopein, no enkä sano missä, no niin. No kun ensin siellä turvapaikassa joutuu, tai tuolla vastaanottokeskuksessa joutuu odottamaan sitä lupaa, että on oikeus tehdä työtä, ja sitten varmaan kestää hetken, että sen löytää, kun on se lupa, työskentelylupa. Niin entäs sitten, jos saa kielteisen turvapaikkapäätöksen, mutta ei ole millään lailla vaarallinen Suomelle, niin onko se reilua, että kun Tarja kuvasit tässä, että ne on kuitenkin kykeneviä, aktiivisia ihmisiä, jotka on selvittänyt sen tiensä tänne, niin pitäisikö antaa joku tämmöinen siirtymäaika, että saisi vielä hetken etsiä, jos löytäisi Suomesta töitä? Sun pitäisi pitää tästä ihan omaa keskustelua. Mä olen nyt, oma jossain muussakin ollut vähän kansalaistottelematon menneisyydessä, mutta mä arvostan tavattoman paljon, niin sen takia, että mä olen entinen juristi, vaan muutenkin, että oikeusvaltio on tavattoman tärkeä asia. Me kaikki kunnioitetaan sitä. Mutta myöskin sitä, mikä meillä suomalaisilla on sellainen tuntuma, että voi olla laillista, mutta ei ole oikein. Ja silloin me niin kuin sanotaan niin, että jos mä olen sellaisessa tilanteessa, niin mä useimmiten haluan tehdä sen, mikä on oikein, vaikka se olisikin jonkun mielestä ei ihan laillista.
Ja tämä on, tämä on nyt sitten semmoinen asia, jossa mun mielestä Suomen hallituksen ja vähän muidenkin pitää katsoa sitten peiliin ja sanoa, että tämänkö muistijäljen haluat jättää historiaan. Tämänkö asian haluat kertoa joskus lastenlapsille, että joo, kyllä mummi tai ukki tai just tämän, mutta meidän oli pakko tehdä näin. Koska ei pidä suhtautua sillä tavalla, että kaikki maahanmuuttajat ovat vaarallisia. Ei pidä lähettää lapsiperheitä takaisin olosuhteisiin, johon meitä itseämme varoitetaan matkustamasta. Se ei muuta meidän elämäämme mitenkään ratkaisevasti huonommaksi, jos me pidämme sellaisissa tapauksissa nämä ihmiset täällä hetken. Ja se on toinen keskustelu, mutta sanon sen avoimesti ja mun on vaikea tuomita niitä. Esimerkiksi nyt Suomen kirkko on sellaisessa tilanteessa, protestanttinen kirkko, että niiden jäsenet auttaa, koska ne on tottunut auttamaan ja ne ottaa sanan tosissaan. Mutta me voidaan välttää tämmöinen tilanne sillä, että me tehdään vähän järkevämpiä hallinnollisia päätöksiä. Tässä on paljon sellaista, että ei me voida ottaa kaikkia. Kukaan ei ole vaatinut meitä ottamaan kaikkia maailman ihmisiä, jotka tänne haluaa tulla, vaikka meillä onkin iso tyhjä maa. Mutta toinen puoli on sitten se, että ne kun ovat täällä, niin niiden kohdalla meidän pitää tuntea vastuuta, mihin me heitä lähetetään. Mitä ajatuksia, Riku, tämä sinussa herättää? No, tästä keskustelin just meidän projektin verkoston koordinaattorin kanssa. Ja me ollaan tietysti jouduttu ottamaan verkostona semmoinen linja, että me ei nyt oteta hirveästi kantaa näihin asioihin. Että viranomaiset hoitaa nämä asiat ja hoitaa miten hoitaa. Meillä on riittävästi muutakin hommaa, kun meillä on tärkeämpää työtä kuin heidän kanssa kiistellä. Tai kiistellä niiden kanssa, jotka on eri mieltä. Tai saatte nopeammin tuloksia aikaan. Saadaan tuloksia paremmin aikaan, mutta henkilökohtaisesti tietysti. Mä kerron yhden esimerkin. Meillä oli yksi tyyppi, joka oli menossa mukaan yrittämään myös tähän parturikampaamoon. Oli jo tehnyt tosi paljon vapaaehtoista työtä siinä verkostossa, oli tehnyt tosi aktiivisesti, myös löytänyt omia asiakkaitakin jo. Ihminen just pystyi sanoa, että tässä on tyyppi, joka tulee onnistumaan. Ja sitten tuli kaksi kielteistä turvapaikkapäätöstä, tai ensin se päätös, ja sitten siihen valituksen pohjalta niin tuli kielteinen lisää. Tie siihen, että hän olisi saanut työperäisen mahdollisuuden, oli lähes mahdoton. Muistaakseni siihen tarvii olla ainakin passi, mitä hänellä ei ollut. Perhe, vaimo ja lapset Irakissa, hän ei enää kestänyt. Hän totesi, että hänen pitää lähteä sinne ja että tuskinpa nähdään enää koskaan. Että kyllä tuollaisessa kohdassa mä mietin, että jos ihminen todella noin voimakkaasti on tehnyt ahkerasti työtä ja yrittänyt, ja hänellä on mahdollisuus työllistyä, hän se ei ole tosiaan keltään pois. Päinvastoin meillä on kuitenkin myös jo, että tämän projektikoordinaattori Kamila Naatuksen kanssa just puhuttiin, että näihin on pakko jotain kyllä keksiä. Näin voi mennä ihan näin enää, jos tulee seuraava aalto jengiä, niin siihen on keksittävä jotain, ja tämä voi olla noin tiukkaa. Ja näitä tulee. Se vaikka me tehtäisiin kaikkemme tämän ilmaston huononemisen, lämpenemisen niin kuin pysäyttämiseksi, niin jo se, mitä tähän asti on tehty, todennäköisesti aiheuttaa paljon haasteita siihen, miten me sopeudutaan siihen, mitä on tähän asti jo niin kuin tulossa. Ja näitä ääriilmiöitä säiden suhteen tulee olemaan yhä lisää. No, meillä on ymmärrettävä, että meidän uutistoimitukset niin kertoo eniten hurrikaaneista ja tuulista, jotka on meidän läntisen maailman, niin kuin sanoisiko, läheisyydessä, joko tiedollisesti tai maantieteellisesti. Mutta sitten samanaikaisesti me tiedetään myöskin toista kautta, että esimerkiksi Afrikan sarven ja koko sen Afrikan niin kuin kaistaren sinne niin kuin Saharaan päin, niin sen alueen kuivuus tulee aiheuttamaan sen, että nälänhätä toisensa jälkeen tulee tapahtumaan. Siis osin voi olla virheellisiä niin kuin viljelytapoja, jotka vielä pahentaa sitä tilannetta, mutta se perustilanne nyt on tämä ilmastonmuutos. Ja siinä mielessä niin kyllä ihmiset hakee parempaa elonjäämismahdollisuutta, ja sen takia muuttoliike tulee jatkumaan rajojen yli. Suurimman osan ottaa ne vastaan nämä köyhät naapurit. Ne on jo nyt tähän asti ottaneet, ne tulee tulevaisuudessakin ottamaan, koska jos sä kävelet viiden lapses kanssa johonkin parempaan paikkaan, niin sä kävelet ei Suomeen, vaan sä kävelet naapurimaahan. Ja sitten vasta siitä niin kuin eteenpäin on tämä leviää, että nämä renkaat ihan niin kuin heittäisi kiven veteen. Mutta jos me niin kuin
globaalisti halutaan ajatella maailmanlaajuisesti tätä tilannetta, niin meidän pitää löytää turvallisia reittejä. Sen lisäksi, että me taistellaan sen ilmaston kanssa, niin turvallisia reittejä siirtyä eri paikoihin, selviytymiskeinoja. Ja mä uskon, että nykyinen pääsihteeri Antonio Guterres, entinen Portugalin pääministeri, tunne hänet siltä ajoilta ja tunnustettakoon, että molemmat kuulumme sellaisiin yhteisöihin, jotka kuuluvat sosialistiseen internationaaliin. Kun hän oli YK:n pakolaiskomissaari, hän on vastannut pakolaistoiminnan niin kuin järjestelystä viimeisten vuosien aikana varsin pitkään. Hän tietää myöskin sen, että mitä tämä hoitamaton tilanne aiheuttaa. Niin hän haluaa tehdä parhaansa tämän asian suhteen. Hän on oikeastaan nyt minun mielestä ensimmäinen pääsihteeri, joka pitkään aikaan yrittää yhdistää tämän YK:n rauhankanavan, mistä oli Kofi Annan ja missä meidän Martti Ahtisaari on ollut, ja sitten tämän kestävän kehityksen linjan, jossa minä itse olen ollut tekemässä. Siten, että nämä rauhansopimukset, joita kovalla työllä saadaan aikaiseksi, ja jotka kestää keskimäärin vain 5 vuotta, niin että niihin saataisiin elementtejä, jotka takaisi pitkäaikaisemman, kestävämmän, paremman rauhan. Koska totta kai sodan poissaolo on ensimmäinen edellytys rauhan rakentamiseen, mutta rauha on muutakin kuin sodan poissaolo. Ja tämä on nyt tämän Guterresin podin, tämän kanavan, niin kuin, missä mä olen mukana, niin yksi semmoinen pohdittava pähkinä, että miten rauhan sopimukset olisi helpommin saavutettavissa, kestäisi paremmin ja ulottuisi laajemmalle. Mutta nämä kaikki tietysti kauhean pitkiä hommia, niin että mä luulisin, että 43 syntyneenä niin osa jäi ihan väkisin muillekin. Mutta nämä kaikki liittyy toisiinsa. Ja tämä, mitä Riku tekee nyt täällä paikallisella tasolla, niin se on semmoisen yhden niin kuin purskahduksen seurausten kääntämistä myönteisiksi asioiksi. Ja se on ihan toista kuin se aikoinaan joidenkin yrittäjien hokema tämä vapaa työperäinen maahanmuutto, jossa niin kuin haluttiin vain saada halpaa työvoimaa äkkiä, joka ei lisäksi ole sopimusten suojama. Et se on aina ollut hyvä saada antaa ihmisten muuttaa ja ammattitaidon liikkua ja kaikki muuta tämmöistä, mutta sitten pitää olla niin kuin vastuullinen, etenkin jollakin lailla säällinen työnantaja. Mut tässä on ehdottomasti just tämä, miten että Suomen kannattaa olla tässä tilanteessa mun kaiken kokemuksen, mitä mä nyt olen tähän saakka ehtinyt kerätä maailmalta ja tästä hankkeesta, aktiivinen. Ei se auta, vaikka kuinka välissä tekisi mieli työntää pääpensaaseen tai jonnekin kuoppaan niin kuin strutsi. Että kun ollaan aktiivisia, niin tästä syntyy mahdollisuuksia myös meille. Tämä ei suinkaan vain yksisuuntainen tie, vaan tämä on nimenomaan kaksisuuntainen tie. Meillä on tällä hetkellä business coachina syyrialainen kauppatieteen tohtori, joka on siis aivan innoissaan virittelemässä erilaisia mahdollisuuksia siihen, että koulutettu väestö, jota tuolla myös on näissä turvapaikanhakijoissa, niin voisi avata suomalaisissa firmoissa uusia markkinoita, koska heillä on tietotaitoa ja tatsia siitä, mitä siellä tapahtuu. Tämä tuo suomalaisen firmoille mahdollisuuksia, tai vaikka ihan meillekin. Meillä on tämmöinen osallistava vastaanottokeskuksen malli kehitetty meidän verkostossa, jossa ideana on se, että siellä vastaanottokeskuksessa pannaan porukka töihin. Siellä on lastentarha, hyvä, sovitaan, jotkut hoitaa lapsia. Ihan alkuvaiheessa, kun oli hirveä määrä porukkaa, oli jopa koulu. Että okei, onko täällä joku opettaja? Hyvä. Mitä kieltä puhut? Hyvä. Nämä lapset pannaan nyt, sä oot joka päivä niiden kanssa opetat. Vaikka mitään vehkeitä. Ja tämä malli on niin hyvä, että tällä hetkellä me käydään neuvotteluja Bekaan Laaksoon. Siellä on pakolaisia aivan älyttömästi. Voi olla, että he ostaa meiltä tämän mallin sinne. Eli se ensimmäinen askel, mihin tässä alussa viitattiin, kun puhuttiin tästä globaalista isoista rakenteista, että joskus matka on pitkä, mutta ensimmäinen askel on otettava, niin me nähdään, että se on monella tasolla otettava, keskustelusta selkeästi niin kuin monessa eri tahossa. On se sitten täällä kotona, kun katsotaan lähelle ja katsotaan inhimillisesti, tai kun katsotaan kauas ja on suuria tavoitteita, katsotaan yhä inhimillisesti, mutta myös maltetaan, että aikaa voi ottaa enemmän. Hyvin paljon kiitoksia keskustelusta. Joo, ja sä voit lopuksi vielä sanoa semmoisen asian, että mulla on tämmöiset 2-teholasit, jotka käytännöllisesti takaavat tällaiselle myöhemmälle keski-ikäiselle mahdollisuuden nähdä tarkkaan lähelle ja kauas. Mutta kaikki te, joilla on silmälasit tai ei ole silmälasia, meidän pitää oppia elämässä katsomaan sekä lähelle että kauas. Se auttaa haaveressa. Hyvin paljon kiitoksia.
Ja mukavaa iltapäivän jatkoa kaikille.